Moro ja tervetuloa mukaan. Tänään katsotaan läpi Säkkijärven polkka, katsotaan siihen soinnut ja sitten kitaramelodioita, pari eri variaatioa niihin. Mä tein aikaisemmin tässä sen cover-version, eli siitä näkee miten nämä osat menee yhteen ja ne asiat mitä tänään harjoitellaan. Mutta lähdetään liikkeelle, katsotaan kappaletta läpi. Eli mä soitan ton intron soinnut läpi ensin ja katsotaan sitten miten se menee. Eli siihen tyyliin. Ja soinnut, me lähdetään siis C-mollista ensin. Ja meillä on tuttu barren muoto C-mollista. Eli kolmannelta nauhalta lähtien A-kieleltä etusormen barre. Nimetön D-kiele viidennellä. Pikkusormi G-kiele viidennellä. Keskisormi B-kielen neljännellä. Ja sitten se etusormen barre ottaa E-kielen kolmannen nauha. C-mollin barren muoto. Mentäisi kaksi iskua sitä. Ja sitten nopea vaihto mentäisi F-molliin. Eli tämä barremuoto, jos ottaa kokonaisuudessaan, on etusormella ensimmäinen nauha E-kieleltä lähtien. Sitten nimetön A-kielen kolmas ja pikkusormi D-kielen kolmas. Siis meillä F-barremuoto, F-mollin barremuoto. Me voidaan ottaa myös se vitossointuna, eli keskittyä silloin tuohon E, A ja D kieli. Eli. Ja sitten seuraava muoto. Vähän erikoisempi, eli mennään keskisormella E kielen neljännelle, etusormella A kielen kolmannelle ja pikkusormella D kielen neljännelle. Ja me tullaan. Ja selkeämmin tässä G-duuriin, eli nyt voit ottaa sen barremuodon, jos katsotaan sen nopeasti, eli toi etusormi alkaen E-kielen kolmannelta nauhalta, nimetön A-kielen viidennellä, pikkusormi D-kielen viidennellä, keskisormi G-kielen neljännellä, ja sitten etusormen barre hoitaa B- ja E-kielen kolmannen nauhan. Eli siinä meillä on G-duuri. No mitäs siis G-duuri ja nopea G7. Eli otetaan sieltä pikkusormi pois siltä D-kielen viidenneltä nauhalta. Eli mennään alusta saakka hitaasti. Ja C-molliin lopetettaisiin taas se barremuoto, mistä lähdettiin liikkeelle. Eli vie hitaasti. Ja sitten vielä ennen kuin mennään siihen säkeistöön, niin meillä on nopea hyppy sinne G7. Eli mennään nyt vielä kerta se intro ihan alusta saakka. Eli. Ja siitä lähtisi sen jälkeen säkeisty liikkeelle. Ja tässä tosiaan voi käyttää esimerkiksi C-mollis, mä tykkään käyttää sitä koko barremuotoa. Mutta sitten näissä muissa, esimerkiksi tässä F-mollin, niin mä tykkään käyttää sitä vitosmuotoa. G-duurissa aluksi vitosmuoto. Ja sitten se seiskamuoto koko barrena. Ja sitten taas siihen C-molliin. Mennään siihen säkeistöön sen jälkeen. Ja mennään vielä lähempänä normitempoa se intro läpi. Eli. Ja selkeä lähti säkeistö. Ja sitten katsotaan ne melodiat läpi. Soitetaan ne kahdesta kohtaa nyt kitaralla. Eli meillä on ideana tämmönen jatkuvasti nouseva kuvio. Me lähdetään G-kielen viidenneltä nauhalta liikkeelle. Mennään 5, 4, 5. Ja sitten 7. Sitten nostetaan koko kuvio ylöspäin. Mennään 8, 7, 8. Ja sitten mennään tuolle B-kielen viidennelle sen jälkeen. Eli alusta saakka. Sitten sama idea. Tällä B-kielellä mennään 6, 5, 6.
8, nostetaan ylöspäin, 9, 8, 9. Eli ja mennään alusta saakka ihan hitaasti, niin kuulee, miten ne menee yhteen. Eli G-kielen viidenneltä liikkeelle. Ja sen jälkeen mennään E-kielelle. Mennään tuolle kahdeksannelle nauhalle. Ja sitten seiska. Ja sitten tullaan alaspäin. Tullaan B-kieli 9-8-6. Mennään uudestaan 8-6. Ja sitten mennään G-kielellä alaspäin. Tullaan 8-7-5. Ja sitten sen jälkeen D-kielen 5. Päättää sen kuvio. Tullaan tää kuvio alaspäin ihan hitaasti läpi. Ja mennään koko kuvio hitaasti ylös ja alas. Ja mennään hieman nopeampaa. Mä vielä korostan aksentilla sitä iskukohtaa, eli ja nyt tässä saa itse tietty päättää sen pikkauksen, mutta mä oon tykännyt lähteä ylöspäin pikkaamalla. Se on alkuunsa ehkä hieman oudon tuntunen, mutta kun lähtee ylöspäin pikkaamalla, niin me päästään jatkuvasti vuoroiskuin. Siis ylös alas vuoropikkauksella tämä koko kuvio läpi. Eli siihen tapaan. Ja mennään vielä hieman nopeampaa. Ja sitten jos haluaa ottaa sen alemman melodian, niin lähdetään täältä A-kielen kolmannelta. Mennään 3, 2, 3, 5. Sitten kuudennelle. 6, 5, 6. Sitten mennään D-kielelle toiselle nauhalle. Sama idea. Eli mennään toinen nauha, 3, 2, 3, 5. Liutetaan ylöspäin, 6, 5, 6. Ja sitten taas tullaan alaspäin seuraavaksi. Lähdetään G-kielen viidenneltä nauhalta. 5, 4. Ja sitten tullaan D-kieli, 6, 5, 3. Ja sitten mennään vielä 5-3 tuota D-kieltä. Ja sitten tullaan alaspäin A-kieli 6-5-3. Ja E-kielen kolmas on se viimeinen sävel. Eli mennään ihan hitaasti alusta saakka. Ja hieman nopeampaa. Ja mennään sitten vielä lähempänä täyttä tempoa. Sitten seuraavaksi säkeistöön. Katsotaan siitä ne soinnut. Eli tämä on aika suoraviivasta nyt tämä koko säkeistön osuus sointujen puolesta. Mennään C-molliin, ja sitten G7, sitten G7, ja C-molliin. Eli kahdella soinnulla ja niiden vaihdolla mennään koko säkeistö läpi. Siinä on yksi kierto sitä.
Eli me mennään tämmöisellä vähän erikoisella rytmillä, eli mennään y ja ka ja ko ja me ja y ja ka ja ko ja me ja y ja ka ja ko ja me ja y ja ka ja ko ja me ja. Eli silloin meillä tulee tavallaan tyhjä ja sen jälkeen se sointu. Tyhjä sointu. Paitsi täällä lopussa me mennään kaksi täyttä iskua siihen C-molliin, eli. Antaan painoa siihen, ja sitten tulee hiljainen siis tauko, ja sen jälkeen lähtee uudestaan sama kierto liikkeelle. Eli mä soitan hitaasti vielä ne soinnut läpi. Eli kun me tullaan itse asiassa introsta saakka, mä soitan siitä lähtien sitä läpi, ja mennään yksi säkeistön osa, eli. Ja sitten lähtisi sama uudestaan. Eli tosi suoraviivainen tässä säkeistön sointuosuus. Ja sitten melodiaosuuksia siihen säkeistöön. Lähdetään sitä korkeammasta melodiasta aluksi liikkeelle. Eli siihen tapaan me lähdettäisiin liikkeelle täältä E-kielen 8. nauhalta. Tämä on tämmöinen nopea yksi nosto, kunnes mentäisiin siihen. Mennään siis E-kielen 3. sen jälkeen. Mennään Hammer on Pull off 3-4-3 ja sitten B-kielen 6. Ja sitten seuraavaksi myös tämmöinen kuvio. Eli mennään B-kielen 4-6 ja sitten Hammer on Pull off 4-6-4 ja sitten Pull offin myös 3. ja sitten 3. vielä uudestaan. Eli mennään hitaasti alusta saakka. Ja sen jälkeen meillä olisi tämmöinen sviipattu osio. Eli lähdetään D-kielen 5. nauhalta nimettömällä, G-kielen 4. nauha keskisormella. Ja sitten etusormella tämmöinen vieritetty barre, otetaan B-kielen 3 ja E-kielen 3. Ja sviipattu osio on siis sitä, että mennään pyyhkäsemällä noin kaikki kielet läpi, mitä halutaan soittaa. Eli nyt D-kieleltä E-kielelle yhdellä alaspäin suunnatulla pyyhkäsyllä. Tämä voisi soittaa, jos haluaa, niin totta kai pikkaamalla tai miten tykkääkään, mutta mä oon jotenkin tykästynyt tuohon sweep-osioon. Se on aika semmoinen kuitenkin soljuva siinä soiton yhteydessä, niin kuin alkuperäisessäkin on. Ja sitten sen jälkeen, tai no joo, mennään alusta saakka tämä osio. Eli. Ja sitten pitäisi siirtyä alaspäin seuraavaan, eli lähdetään E-kielen 1. nauholta. Otetaan Hammer on Pull off 1-3-1. Ja sitten mennään tuolle B-kielen 4. Ja sitten selkeytetään Hammer on Pull off 3-4-3 B-kieltä. Ja 1. Ja soitetaan se 1 vielä itsekseen. Eli. Ja sitten sen jälkeen, ennen kuin mennään uuteen kiertoon, niin mä otan tuonne yleensä tuommoisen kromaattisen nousun. Mennään E-kielen 5. ja hammeronina mennään 6-7-8. Ja se on niin kuin se ensimmäinen isku, sitten se 8. Ja lähdetään samaan systeemin uudestaan. Eli mennään ihan hitaasti toi kuvio läpi. Eli siinä olisi yksi kierto,
hyvin hitaasti soitettuna. Toinen variaatio, jonka mä otan siihen loppuun toisinaan, on se, että mennään täältä B-kielen ensimmäiseltä, eli viimeinen sävel, oikein pitkä liuku sinne B-kielen kasille, ja sitten ottaa sen E-kielen kahdeksannen, josta lähtisi taas seuraava. Seuraavaan kiertoon. Ja viimeinen variaatio tulee siinä ennen kuin mennään siihen kertsiä edeltävään osioon. Niin siinä mä otan tästä viimeisestä sävelestä, eli B-kielen ensimmäisestä, tommosen nousun, eli mennään sinne B-kielen kahdeksannelle, sitten G-kielen kahdeksan, ja sitten E-kielen kasi. Eli katsotaan toi viimeinen variaatio läpi. Mä soitan sen alusta saakka ton kuvio, ja sitten mennään siihen vikaan. Eli. Tuohon tyyliin. Semmoinen nopea kuvio sinne. Eli mä soitan koko kuvio vielä kerran läpi. Vähän hitaammin kuin alkuperäisessä. Eli siihen tyyliin. Mahdollisuuksien mukaan kannattaa huomioida, että ne tauot on tosi tärkeitä. Ihan yhtä tärkeitä kuin nekin, mitä soitetaan, on koittaa hiljentää nuo kielet mahdollisimman tehokkaasti aina oikealla hetkellä. Siinä kannattaa käyttää sekä tätä kaulalla toimivaa kättä, sekä tuota kämmentä. Eli siinä kohtaa, kun voi ottaa pientä palm mutingia noille paksuimmille kielille, niin se kannattaa hyödyntää. Ja sitten katsotaan vielä se alempi melodia. Eli mä soitan sen ensiksi läpi ja katsotaan sitten, mitä se menee. Eli lähdetään liikkeelle G-kielen viidenneltä. Mä yleensä koen ottaa sen etusormella alkuunsa. Eli G-kieli 5. Ja sitten mä menen tässä D-kielen viidennelle. Hammer on pull off 565. Ja sitten mennään selkeän A-kielen kahdeksannelle. Sitten mennään selkeän 6-8, hammer on pull off 6-8. Sitten viidennelle A-kieleltä. Tuohon tyyliin. Sitten mennään tämmöinen arpeggio, eli mennään tuolta E-kieli kolmannelta keskisormella. Etusormella A-kieli 2, A-kieli 5, pikkusormella. Ja sen jälkeen mä otan yleensä pikkusormella, pyöritän sen tuolle D-kielen viidennelle. Eli mennään ihan hitaasti alusta saakka. Ja tossa huomasin, että tulee se vaihto, eli mennään... Vaihdetaan tossa kohtaa se A-kielen viides pikkusormella, niin silloin me päästään suoraan tähän arpeggio-muotoon. Ja mä yleensä soitan sen itse niin, että mä menen E-kielen alas, A-kielen alas, ja sitten A-kielen viides ylös. Ja sitten taas alas se D-kielen viides. Sitten selkeän seuraava kohta on tuolta D-kieleltä, mennään 3-5-3, hammer on pull offi. Ja sitten A-kielen 4-6 nauha. Ja sitten A-kielellä on sen jälkeen 5-6-5 ja 3 hammer on pull offia. Ja sitten kolmas nauha. Ja sitten tässä on nyt erona siihen aikaisempaan ylempään melodiaan, on tämä nousu sinne takaisin alkuun. Eli se voisi ottaa A-kieli 2-3 ja D-kieli 1-5. Ja sen jälkeen se G-kielen viides lähtee se seuraava
Seuraava kierto liikkeelle. Ja lähdetään alusta saakka ihan hitaasti liikkeelle. Ja sitten viimeisenä olisi se akelin kolmas. Ja sitten aivan viimeisenä tässä korkeammassa melodiassa oli tämä pieni nousu. Niin me otettaisiin tämmöinen. Eli mennään muuten normaalisti. No sitten tämän D-kielen viidennen jälkeen. Nousta on G-kieltä 2, 4, 5. Ennen sitä seuraavaa osioa. Ja mä soitan sen melodian läpi alusta saakka vähän nopeammalla temmolla. Mennään seuraavaan osioon, joka edeltää sitä kertosäettä. Eli suurin vaihdos siinä on sanoissa, laulumelodiassa sekä sitten tässä kitaramelodiassa. Soinut pysyy täysin samana taustalla. Eli soinut meno edelleen C-molli. Ja tämä G7. Eli siinä ei mitään muutosta. Ja melodiaan meille tulee siis tällaiset. Ton tyylistä muutosta. Eli katsotaan vaikka toi alkuunsa, tää korkeampi melodia. Eli mentäis tuolle B-kielen kahdeksannelle. Ja sitten E-kielen kahdeksannelle. Ja sitten mennään 8-10 hammeron pull-off. Ja sitten liuku 7. Me otan yleensä samaan aikaan ton E-kielen 7 ja B-kielen 8. Ja sitten sen jälkeen mennään uudestaan se B-kielen 8 ja E-kielen 10. Sitten mennään sen jälkeen 10:ltä 11. Sitten hammer on pull off -systeemillä 10, 11, 10, 8. Ja sitten otetaan uudestaan se E-kielen 8 ja mä yleensä soitan B-kielen 8 samaan aikaan. Ja mennään taas alusta. Ja sitten mä tuun yleensä selkeänä alaspäin tuon. Tää on ihan sama kuvio kuin alussa. Ja sitten se B-kielen 8, G-kieli 10, G-kieli 8, 7. Ja sitten D-kieli 10. Ja sitten sweepaan tuosta alaspäin tuon GB ja E-kielen 8. Ja mennään alusta saakka ihan hitaasti tää. Eli siihen tyyliin toi hidas soitto. Ja matalammassa melodiassa me voitais mennä vähän yksinkertaisemmin, eli mentäis. Lähettäis tuolta D-kielen 5. Mennään G-kielen 5. Sitten mennään G-kieli 7. Ja sitten mennään hammeron pull-offi 5-7-5. Ja sitten slide 4. G-kielelle. Sitten vielä kerran se 4. Sitten mennään uudestaan D-kielen 5. Ja mennään sitten G-kielen 7.
7-8. Ja sitten hammeron pulloffi mennään 7-8-7-5. Ja sitten vie se 5 kertaa alle sieltä G-kieltä. Ja sama alusta. Mennään hitaasti nyt koko juttu. Ja täällä matalammassa melodiassa mä siinä omassani nostin. Eli mentiin D-kieli 5, 7, G-kieli 4, 5. Sitten lähti sama uudestaan. Sitten mennään siihen seuraavaan osioon. Eli tässä palataan siihen intromelodian tyyliseen soittoon. Eli on tyylinen osio. Katsotaan siihen soinut alle ensin kuitenkin. Tuo nyt vaan tunnistaa sen oikean osion sieltä. Eli soinut meillä vaihtuu niin, että mennään C-molliin. Sitten F-molliin. Sitten mennään G7. Ja sitten taas C-molliin. Eli. Sitten mennään sama idea, eli C-molli, F-molli, G-hen. Sitten mennään C7. Eli tästä me siirryttäisiin siihen seuraavaan osioon. Eli tuo C7 on vähän erikoinen sointu siinä. Eli tuo C7 meillä on silloin niin, että meillä on etusormi sillä A-kielen kolmannella nauhalla, nimetön D-kielen viidennellä, G-kieli soitolla kolmannella nauhalla barrella, ja pikkusormi on B-kielen viidennellä. Ja sitten se etusormi on taas se E-kielen kolmas nauha barrena. Eli mennään ne soinnut tuohon osioon. Eli. Siihen tyyliin. Ja siellä alla meillä on tosiaan se melodia, jota äsken katsottiin. Lähdetään sitä seuraavaksi eteenpäin. Eli meillä olisi ensimmäiseksi tämä G-kieli auki. Ja sitten tullaan hammeronina 2-4-5. Se on ihan tuommoinen nopea. Sitä ei oikein kuulu siinä alkuperäisessä kovin selvästi, mutta mä ajattelin, että se kuuluu siihen. Eli kun me tullaan täältä. Eli mä yleensä soitan sen avoimen kielen, hammeroni 2-4, ja viidennen mä otan ylöspäin pikkaamalla. Me päästään siitä sitten pikkaan eteenpäin sitä kuvioon. Eli mennään G-kieli 5-4-5, B-kieli 3-3-4-3, ja sitten selkeä mennään B-kieli 5-6-5, eli ihan hitaasti alusta saakka. Ja sitten mennään sille E-kielen kolmannelle. Ja sitten selkeä meillä on E-kielen 4, 3, B-kieli 6 ja E-kieli 4. Tuommoinen pieni kierto. Eli mennään alusta saakka hitaasti. Sitten sen jälkeen meillä olisi tuo E-kielen kolmas. Ja sitten tullaan taas se sweepauskuvio, eli mennään D-kieli 5, G-kieli 4, B ja E-kielet 3. Ja sitten selkeän tullaan alaspäin B-kieli 6-4-3. Ja sitten selkeän mennään se 4-3. Eli mennään B-kieli 4-3 ja G-kieli 5-4-5. Mennään ihan hitaasti alusta saakka. Olisi meillä se kuvio.
Ja sitten seuraavaan kiertoon mä oon vaihtanut sen aloituspaikan. Että me päästään tavallaan kääntämään se mukavammaksi se pikkauskuvio. Niin mä otan yleensä ylöspäin pikkaamalla sen D-kielen viidennen. Ja sitten alaspäin pikkaamalla sen D-kielen seitsemännen. Ja sitten sweepaan sen, tai ekonomi pikkaan sen G-kielen neljännen alaspäin. Niin me päästään taas sen jälkeen ottaan ylös se ensimmäinen pikkaus ja sitten vuoropikkauksella etenee. Se on täysin sama kuvio silloin edelleen. Ja pieni muutos tässä toisessa osiossa on se, että me mennään. Mennään siis tuolta D-kieleltä 5-4-5-7. Ja sitten vaihdetaan se sijainti, eli ja sitten ollaan täällä tutussa kuviossa. Eli mennään ihan hitaasti alusta saakka. Sitten meille tuli se viimeinen osio. Eli me tultaisiin sieltä E-kielen kolmannelta nauhalta ja B-kielen viidennelle ja G-kielen kuudennelle. Ja sitten alaspäin G-kieli 5-3. Ja sitten D-kieli 6-5. Se on vähän haastava toi nousu sieltä. Ja sen halusin vielä mainita, että se syy, minkä takia me haluttiin lähteä ylöspäin pikkaamalla sitä kuvioa, eli on se, että me päästään täältä sitten, kun meillä tulee vuoropikkauksella menty eteenpäin, niin täällä E-kielen kolmannella tulee ylöspäin pikkaus. Kun meillä on se sweepi lähtee liikkeelle D-kieleltä, niin se on tavallaan heti jo menossa sen pikkauksen jälkeen oikeaan suuntaan. Eli hitaasti, jos mennään. Sitten päästään sweepaan alaspäin. Ja mennään ihan nyt siis koko kuvio läpi. Mä vedän pikkusen nopeampaa sen. Siinä on se koko ketju. Ja sitten mä haluaisin vielä mainita tuosta hypystä seuraavaan osioon, eli tää on aika haastava. Pitäisi hypätä täältä D-kielen viidenneltä E-kielen kahdeksannelle. Eli niin sinne täytyy harjoitella tuota vaihtoa aika paljon. Ja sitten sama melodia voi soittaa tätä alempaakin. Mä soitan sen läpi ja katsotaan sitten, mitä se menisi. Eli tohon tyyliin. Ja se lähtäisi liikkeelle tältä siis E-kielen kolmannelta viidennelle. Ja A-kielen toiselle. Mä otan yleensä siis ylöspäin pikkaamalla sitten ekonomina ton alun. Eli ylös, alas, alas. Sen jälkeen meillä olisi tämä tutun kuuloinen kuvio siitä introsta. Ainoa muutos on täällä perässä. Eli mennään D-kieltä 6-5-3-6-5. Eli alusta saakka hitaasti. Sitten seuraavaksi mentäisiin tuo E-kieli 3, 7 ja A-kieli 5. Ja sitten D-kieli 5.
Seuraava kuvio on D-kieli 5-3. Ja sitten mennään A-kieli 6-5. Sitten mennään seuraavaksi A-kieli 6-5-3-2-3. Ja mä otan yleensä sen kolmannen viimeisenä täältä nimettömällä, jotta pääsee keskisormella aloittamaan sen kuvion uudestaan. Miten saa tämmöisen mukavan luuppaavan kuvion hyvänä harjoitteena myös kummallekin kädelle. Ja sitten lopussa meillä on taas se, eli me mentäisiin silloin D-kieli 5-2, ja sitten mentäisiin A-kieli 4-3-1, ja E-kieli mentäisiin sitten 4-3, ja sitten sen jälkeen me hypättäisiin taas sinne seuraavaan osioon, joka olisi täältä G-kielen viidenneltä nauhalta. Eli vie se ihan loppu. Eli taas siihen seuraavaan osioon. Sitten katsotaan soinnut sen alle, eli tän alla. Niin sen alla lähdetään soinnuissa F-mollista. Ja selkeä mennään C7. Ja mä otan sen nyt tällä kertaa tällä avoimen C-muodosta. Eli avoin C olisi A-kieli 3, D-kieli 2, G-kieli auki, B-kieli 1 ja E-kieli auki. Sen lisäksi mä otan nyt sen pikkusormen sille G-kielen kolmannelle. Eli mä mentäis F-mollista. Mennä sitten C7. Taas takaisin F-molliin. Kun siellä tulee se. Niin sen jälkeen vaihdetaan siinä kohtaa tuohon F7. Eli F7 on niin, että otetaan toi F-molli, nostetaan pikkusormi pois sieltä kolmannelta nauhalta D-kieleltä, se soi barrella, ja laitetaan keskisormi sille G-kielen toiselle nauhalle. Eli F7. F-mollista F7, ja sitten B-molliin. Ja B-molli on täysin sama kuin C-molli. Ja kahta nauhaa alempaa, eli ensimmäiseltä nauhalta A-kieleltä. Ja B-mollista F-molliin. Sitten mennään seiskaan ja eli C7 nopeasti siinä välissä. Ja sitten taas F-molliin. Eli me soitan ne soidot nyt läpi kokonaisuudessaan. Eli lähdetään F-mollista. Ja sitten lähdettäisiin tuttuun C-molli G7 vaihteluun seuraavaksi. Ja sitten se korkeampi melodia, katsotaan sen siksi läpi. Eli me lähdetään liikkeelle E-kielen kahdeksannelta nauhalta. Mennään se kaksi kertaa, ja sitten tullaan pull-offina 864. Ja sitten toi B-kielen 6 sen jälkeen. Sitten me tullaan ylöspäin hammeronina E-kielin 4 lähtien, eli 4, 6, 7, 8. Sitten toistetaan sama kuvio, eli tullaan pull-offina 864. Ja toi B-kielen 6. Tuon tyylinen kuvio. Eli mennään tuota kuvioa vielä.
Sitten se seuraava osio on tosiaan... Mennään toi E-kieli 8-8-7-8-9. Eli... Sitten tullaan 8. Ja sitten tullaan hameron pulloffeilla 6-8-6. Ja sitten 4-6-4. Ja sitten otetaan E-kieli 3. Tullaan B-kieli 6, E-kieli 3, 4. Eli mennään alusta saakka ihan hitaasti. Sitten ollaan seuraavassa osiossa. Eli tullaan toi E-kieli 6:lta kromaattisesti alaspäin. Tullaan siis 6, 5, 4, 3. Eli tää kuvio. Ja sitten viimeisenä, tai lopuksi mennään B-kieli 6, 3, 4 E-ltä. Ja sitten se kuudes nauha. Ja sitten E-kieli 5, 6, 8. Ja 6. Sen jälkeen tullaan ylöspäin. Eli toi on toi B-kieli 6, E-kieli 3, 4, 6 ja lähdetään uudestaan alusta saakka liikkeelle. Eli mennään ihan hitaasti alusta. Ja alusta jää. Siihen tyyliin. Ja sitten toisella kierrolla, kun ollaan menty tää alkuosio, niin liuutetaankin ton E-kielin 13. Eli tullaan 13. 11, hameron pulloffi, eli hameron pulloffi on toi 9-11, se liuku kasille, hameron pulloffi 8-9-8. Sekä otetaan toi B-kielen 11. Ja viimeisenä. Eli mennään E-kieli 9, 8 ja B-kieli 11 ja tullaan alaspäin hameron pulloffeilla toi B-kieli 9, 11, 8, 9 ja sitten viimeisen. Eli mennään sitten toi loppuun, toi B-kieli 9, 8, 10, 9 G-kieltä, 8 B-kieltä ja sitten 10 G-kieltä. Siihen tyyliin. Eli siihen tapaan. Taas saa itse valita, kuinka paljon hameronia ja pulloffeja ja miten ton pikkaa. Se on aika nopea se osuus, joten se vaatii aika paljon harjoittelua myös hitaasti. Kuten itselläkin edelleen vaatii todella paljon keskittymistä ja edelleen kaipaisi harjoittelua, että sen saisi puhtaasti soimaan.
Sitten voitaisiin katsoa vielä se korkeammalta soitettu melodia. Eli voidaan soittaa se vaihtoehtoisesti myös täältä. Eli mennään silloin toi B kieli 13, hammer on pull off G kieli 12-13. Sitten mennään D kieli 15. 15-13 hammer on pull off, aina 13-15-13-12 tuolla D-kielellä. Ja sitten 12. Ja sitten sweep on täältä E-kieli 15, A-kieli 14 ja sitten D- ja G-kielet 12. On se loppu. Eli 10-12 hammer on pull off G-kielellä. Ja mennään D-kieli 13. Ja sitten D-kielellä 12-13-12-10. Ja sitten voidaan nousta siihen seuraavaan kiertoon menemällä toi G-kieli 12 ja B-kieli 13. Eli siihen tapaan. Ja tämän melodian voi soittaa myös täältä. Vähän erilaisena, eli mennään silloin B-kieli 8 slide ensin 13. Sitten otetaan 15, hammer on pull off 13-15. Ja G-kieli 16 sen jälkeen. Eli sitten mennään uudestaan sama idea, eli E-kieli 8. Liutetaan 15 B-kielellä. Ja sitten hammer on pull off on tuolta 15-16-15 ja G-kieli 17 on se, mille lopetetaan. Ja sitten se voi lopettaa. Eli mennään silloin 12 G-kieleltä, 14 G-kieleltä. Ja sitten B-kieli 12-13. Ja sitten myös tämän kuvion voi soittaa täältä ylempää. Eli tuohon tyyliin nyt ainakin. Eli mentäs siis B-kieli 13-12-13-15. Nostetaan ylöspäin. Mennään B-kieli 16-15-16, ja sen jälkeen mennään E-kieli 12-13-12-13, eli mennään alusta saakka. Sitten mennään sen jälkeen E-kieli 15-16-15-13. Ja sitten vielä sen jälkeen 16-15, eli alusta saakka. Sitten tullaan taas sweepaamalla. Eli mä otan G-kieli 12-16 ja sitten B- ja E-kielet 15 nimettömällä. Ja se loppu sen jälkeen. Eli mennään E-kieli 13 ja sitten B-kieli 16-15. Ja sitten uudestaan B-kieli 16-15-13-12-13. On se loppu. Ja yleensä mä otan sitten sen kierron taas, eli mennään toi G-kieli 12-14 ja B-kieli 12. Ja taas mä otan sen niin, että mä lähden ensin G-kieli 12 ylöspäin pikkaamalla. Ylös, alas. Ja sitten B-kieli 12 alas. Ja päästään taas aloittamaan se kuvio ylös pikkaamalla. Eli me mennään silloin.
Ja taas se loppu sen jälkeen. Eli me tullaan E-kieli 15-12. B-kieli tullaan 14-13. Ja G-kieli 15-13-12. Eli mennään kokonaisuudessaan se tämä variaatio läpi. Ja siinä hypätään siis siihen seuraavaan osioon. Eli seuraava osio on ihan täysin sama kuin täällä oli. Katsotaan tosta eteenpäin. Eli voidaan hypätä silloin tuolta G-kielen 17, B-kielen 13. Ja me tullaan silloin B-kieli 13, anteeksi, E-kieli 13, B-kieli 16. Tullaan Hammeron pulloffeilla 14-16, 13-14 ja G-kieli 15. Ja siinä voi tehdä taas tuon nousun, eli mennään G-kieli 15, 14-15 ja B-kieli 13. Ja sen lopun voi tulla täältä B-kielen 14, 13 ja sitten mennään G-kielen 15, Hammeron pulloffi 13-15, 12-13 ja viimeisenä D-kielen 15. Ja sitten sen jälkeen. Eli mennään toi G-kieli, G-kieli 13, 12, D-kieli 15, 14, G-kieli 12 ja sitten D-kieli 15. Esimerkiksi tuohon tyyliin. Ja sitten vielä lopusta, eli toi kappale loppuu säkeistöön, eli tuon alemman melodian mä soitin ihan normaalisti. Ja lopetin tähän nousuun, jota katsottiin aikaisemmin. Eli tullaan se D-kieli 5, G-kieli 2, 4, 5. Ja siihen loppuu se kappale. Ja sen korkeamman melodian mä lopetin siis tähän tapaan. Eli tässä kohtaa ihan normaali alku, arpeggio ja sitten mä otin oktaavin ja nousut, eli mennään D-kieli 5, E-kieli 3, liuku niin, että toi on D-kieli 7, 9, 10. Ja sen jälkeen mä otan pikkusormella hammeron. Eli se on toi 11 nauha E-kieltä. Ja sen jälkeen mä otan tuosta niin kuin tappinginä. Siis näpäytän tuolla keskisormella 15 nauhan ja liuku 17 E-kielellä. Eli siihen tyyliin.